keittiöltä tultiin sanomaan, että makkaraa on lämpimänä. Kerkeää vielä ennen ottelua. Niin, ja siitä tulikin mieleen, että muistakaa tänään juoda. Aurinko korottaa tosi kuuma. Toistamiseen oikein hyvää iltaa, alkuiltaa ja tervetuloa myöskin Turun TPS. Tänään seuraavaksi pelaajaesittelyihin, mutta toki ensimmäisenä esitellään joukkue oranssissa paidassa keskellä. He ovat ottelun erotuomaristoja, he ovat tänään Sini Hakala, Lotta Vuorio ja Viola Viiri. Vierasjoukkue TPS tänään. 1 Siiri Välimaa. 5 Frida Lähteenmäki. 6 Laura Kattelus. Korjataan siis Kattelus. 10 Emeli Aukkonen. 14 Julia Sainio. 15 Sini Laaksonen. 16 Netta Laasio. 17 Annika Hansen, 18 Saija Östlund, 22 Jenni Rannus ja 24 Emma Santamäki. Ja arvoisa yleisö, kättä yhteen, tässä tulee nimittäin kotijoukkue STIP tänään. 1 Riina Isokääntä, 2 Emmi Sireen, 3 Joanna Tynnilä, 4 Oona Sireen, 5 joukkueen kapteeni Roomia Isokääntä, 7 Linda Kaijasilta, 8 Erika Hämäläinen, 10 Jenna Topra, 14 Nora Lehto, 17 Mona Palta ja 23 Elinora Kainulainen. Vaihtopelaajat TPS:llä tänään 7 Ellen Strömbori, 11 Milla Rantamäki, 25 Nelly Lehtiläinen ja 28 Amanda Atsinki sekä 30 Inkeri Niemi. Kotijoukkueen vaihtopelaajat tänään 6 Laura Kölhi, 9 Roosa Arju, 11 Aino Marttikainen totta kai. Pistettiin nyt Arto sitten kentälle saman tien, vaikka se kuvausvastuussa onkin. 13 Melanie Asodo, 15 Helja Jokela ja 16 Henriikka Mäkelä. TPS taustat tänään. Päävalmentaja Petteri Joensuu, valmentaja Timo Saari, joukkuejohtaja Sari Niemi, fysioterapeutti Janina Palmroos sekä huoltaja Julia Rannus.
Jatkon joukkueen taustalla päävalmentaja Petteri Kaijasilta, valmentajat Miikka Häkkinen, Esa Isokääntä, Jatkon valinna Paolo Pimentel, joukkueen johtaja Arto Martikainen ja Outi Topra löytyy myöskin joukkueen johdosta. Ja sitten huoltajana Katri Isokääntä. Ottelu tarkkailijana tänään Johan Holmqvist. Liikaa myöskin Kastreenilla tunti sitten alkanut ottelu ONS Jykki on tilanteessa 1-0. Viideltä aloitetaan naisten liigaottelu myös Ahvenanmaalla Big Love Holding Areenalla Åland United HJK. Yeah.
Kuntalainen tarjoaa täyden palvelun taloushallintoa urheiluseuroille sekä muille yhdistyksille ja yrityksille ympäri Suomen. Löydät meidät paikallisesti jo yli 40 paikkakunnalla. Ottelun ensimmäinen kulmapotku edessä päin, arvoisa yleisö, kättä yhteen, sinille nimittäin kotijoukkueen kulmaa antamaan 3, Jönnä Tynnilä! Yeah!
Ja kotijoukkueen avausmaaliin maalin tekijänä 10 Jenna Topra. Maali syntyi 12 peliminuutilla. Annika Hanpää.
vuoden mukaan. Kotijoukkueen mukana Aktia. Ja tuomari viheltää tässä vaiheessa juomatauon on sen verran helteistä, että eipä ihme. Kotijoukkueen kumppani Terveystalo hoitaa sekä nykyiset että tulevat huippupelaajat. Tervetuloa Terveystaloon. Kaikki pelit ovat käynnissä myös osoitteessa veikkaus.fi. Katso ajankohtaiset kertoimet, kokoonpanotiedot, tilanteet ja tulokset jokaisesta Veikkausliigan, Naisten liigan, Miesten ykkösen ja kakkosen sekä Suomen Cupin otteluista. Veikkaus.fi. Enemmän pelejä, jännitystä, mahdollisuuksia. Veikkaus. ONS JYP tällä hetkellä tilanteessa 1-1. Thank you.
Kotijoukkueen seuraava kulma potkuja sinne kulmalle. Tottuneesti hölköttelee kolme. Joonna Tynnilä ja arvoisa yleisö, pistetään tässä vaiheessa kättä rytmissä yhteen. Muuttunut tilanne Oulusta. Siellä Jyväskylä on siirtynyt 1-2 johtoon. Seuraava kotijoukkueen kulmapotku jälleen juonimaan kolme Joonna Tynnilä. Thank you.
Ja näin kulmapotku ja tuttu nimi Joanna Tynnilä mainittu. Pelinumerohan hänellä on 3. Nora-lehdon suorituksen jälkitilanteesta ja jälleen tuttu kulmapotkun antaja antamaan kulmapotkuen 3 Joanna Tynnilä. Tilaa sinitelle, Freda! Tilaa! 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 Til
Joukkueen kuljettaa Kusmo. Thank you.
vähän iso kääntää. Kotijoukkueen mukana Vantaa. Lähestyessä haluan tässä muistuttaa teitä myöskin kahvipalveluista, jotka sijaitsevat tuolla päädyssä mustassa teltassa. Kahvipalveluilla tuet Dixin junioritoimintaa. Jakaa tässä vaiheessa varoituksen, sen saa kotijoukkueen kapteeni Ronja Isokään.
Kuulijakatauosta sen verran on mainittava vielä, että tupakointihan kenttäalueella ei ole sallittu, pitää tupakoimaan siirtyä tuonne punaisen kopin edustalle. Ja punaisen kopin taustalta suoraan sinne takanurkkaan, kun lähtee kävelemään, löytyy myöskin WC-tilat. Ja näin siis kotijoukkueen 1-0 johdossa siirryttiin puoliaikatauolle. Tauon jälkeen palataan taas otteluun. Muistakaa hyödyntää kahviotilat ja siis kuulemisiin. Sekä iloin, toiset venäiset, ojaa sella heilin ja urheilin.
kolia. Silloin minäkin päätin pakaroistani näistä tehdä niin bulit, että silmät putoilevat naisten päistä. Elämästi muista kuinka peltoilin silloin nuorempana. Huidoin aamuin sekä päivin sekä illoin. Toiset vei naiset oli jokaisella heilin ne urheilin. Vaikkeen siitä julkista katon lätkää ja pelaa sulkista. Thank you.
Tässä vaiheessa lopputulos Oulusta ONS Jyväskylän pallokerho 2-3. Eli Jyväskylän vieraissa vie. Lähdetään jatkamaan tätä ottelua 1-0 tilanteesta hetki sitten. Seurantaan on myöskin tullut Oulun Unitedin ja HJK:n ottelu. Eipä ole vielä Oulu United HJK alkanut. Mutta eiköhän sekin hetken kuluttua ole. Ottelun pallotytöt tänään ovat
tipsin tytöt, 10 ja 11 vuotiaat. Jokaisessa ottelussa valitaan ja palkitaan kummankin joukkueen parhaat pelaajat. Tänään valitsemassa ovat Leo ja Hilppa Vuori. Yeah.
Pelissä mukana ravintola Old Story. Vierasjoukkueen äskeistä kulmaa oli antamassa 17 Annika Haanpää. Bye.
TPS:n kulmapotku on antamassa jälleen 17 Annika Hanpää. Molemmat joukkueet suorittavat pelaajavaihtoja ja tässä vaiheessa otetaan 11 set kehiin. Painatko vielä siihen ne numerot näkyviin, niin ehkä se voisi sitten toimia. Eikä näy vieläkään. No niin! Kotijoukkue suorittaa pelaajavaihdon kentältä pois 23. Eli Noora Kainulainen ja kentälle 11 Aino Marttikainen. Ja vierasjoukkue suorittaa myöskin nämä pelaajavaihdon kentältä pois 14. Julia Sainio ja kentälle tosiaan 11. Milla Rantamäki. Thank you.
Ottelutuomari ilmoittaa tässä vaiheessa Juona Kauan. Jokaisesta Veikkausliigan, Naisten liigan, Miesten ykkösen ja kakkosen sekä Suomen kupinottelusta. Veikkaus.fi. Enemmän jännitystä, mahdollisuuksia. Veikkaus. Neuvottelusta on United HJK edelleen 0-0. Kotijoukkueen kumppani Terveystalo hoitaa sekä nykyiset että tulevat huippupelaajat. Tervetuloa Terveystaloon. Piristymistä näyttämällään kotijoukkueen seuraava kulmapotku ja sitä antamaan 3. Joanna Tynnilä. Arvoisa yleisö, pistetään nyt tukea kotijoukkueelle. Kättä tahdissa yhteen! Jos vielä katsomossakin piristyttäisiin, eli pikkasen tahtia lisää.
Annika, me vaan Iske! Vielä! Vieras joukkue suorittaa ensimmäisen pelaajavaihdon kentältä pois 22. Jenni Rannus ja kentälle 25 Nelli Lehtilä. Ja myöskin kotijoukkue suorittaa pelaajavaihdon kentältä pois 17. Maana Talkaa ja kentälle 6 Laura Kölhi.
turkulaisten seuraava kulma potkuu ja sitä antamaan jälleen 17. Annika Haanpää. Kotijoukkueen pelivarusteiden takana Macron. Vierasjoukkue suorittaa pelaajavaihdon kentältä pois 16. Netta Laasio ja kentälle 28 Amanda Aatsinki. Thank you.
anteeksi, hei! Hei, kava! Vielä! Vemma! Laura Kölhi. Vierasjoukkueen 25 Nelli Lehtilä saa tässä tuomarin tahon varoituksen. Joukkue suorittaa pelaajavaihdon kentältä pois. 14 Nora Lehto ja kentälle 9 Rosa Arjo. Seuraava kotiottelu pelataan täällä 17.8. eli noin kuukauden tauko tästä tulee. Silloin kello 16 vastaan tulee Jyväskylän pallokerho. Thank you.
Näin ottelu on päättynyt, se on päättynyt kotijoukkueen 1-0 voittoon. Hetken kuluttua palkitaan ottelun parhaat pelaajat suomalaisella käsityöllä. Palkinnot tulee jakamaan Hilppo Vuorin apunaan isänsä Leo Vuori. Jokaisessa Tikkurilan pallosarjan kotiottelussa valitaan molemmilta joukkueilta paras pelaaja ja heidät palkitaan suomalaisin käsitöin. Tänäänkin palkintona on kokopuisia leikkuulautoja. Ja tosiaan palkinnot on tänään jakamassa Hilppo Vuori vierasjoukkueelta. Vierasjoukkueelta palkinnon saa tänään 17 Annika Haanpää. Ja kotijoukkueelta palkitaan tänään, mennään nyt tuonne vaihtokopin puolelle, eli olkaa siellä hereillä, 23 Elinora Kainulainen. Seuraava ottelu siis kuukauden päästä 17.8. Arvoisa yleisö, turvallista kotimatkaa, kiitos yleisö, kiitos pelaajat, kiitos toimihenkilöt, toimitsijat ja totta kai myöskin. No. Kaikki.